Morjesta pöytään ja tervetuloa. Tämä olisi Apassille haaste. Te olette varmaan huomannut, että tässä ollaan viime aikoina elelty aikamoista Halloween-boomia, joten on ihan suotavaa, että Apassikin tarttuu sitten myöskin kauhugenreen. Ja Ville, hän löikin sitten mulle käteen tämän American Horror Projectin, joka on tämän Arrowin julkaisu, mikä sisältää 3 leffaa. Eli Malatestas, Carnival of Blood, Witch Who Came From the Sea ja Premonition. Nämä on näitä 70-luvulla tehtyjä niin sanotusti B-luokan kauhua, mikä niinku tartutaan kyllä niinku todella klassiseen kauhuelementtiin, mutta rahat ja tuotanto on ollut sen verran pientä, että nämä on vähän toisluokkaisia kauhuelokuvia, mutta ei mitään, aletaan käymään näitä nyt sitten yksitellen läpi. Eli Malatestas Carnival of Blood on valmistunut 1973. Ohjaajana toimii mies nimeltä Christopher Spieth. Hän ei ole sen kummemmin mitään ohjannut. Tämä taitaa olla hänen niitä ainoita. Ja elokuvassa hän on idea, että siellä kaupungissa on semmoinen huvipuisto, mistä sitten alkaa nuorisoiden päitä alkaa pikkuhiljaa tippua ja sitten hypätäänkin sellaisen pariskunnan matkaa, joka sitten lähtee selviämään siellä huvipuistossa. Ja sitten sen pariskunnan, sen tytön vanhemmat lähtee myöskin etsimään sitä tyttöä sieltä huvipuistossa. Huvipuisto on täynnä sellaisia varttizombieita, jota ohjaa sitten semmoinen vampyyri. Saatte sitten itse katsoa mun puolesta. Elokuvan suurin ongelma on ihan ehdottomasti se, että budjettia ei ole. Ja se on oikeasti, se näkyy, ja etenkin tämän tyylisessä elokuvassa, eli niin kuin huvipuistot ja sirkukset, niin nämä on kyllä vaatii oikeasti eräänlaista budjettia, mihin on panostettu etenkin tosi paljon puvustuksiin ja muutenkin lavastuksiin, että me saadaan niin kuin hyvän näköiseksi. No tässä tämmöiset puuttuu. Näkee ihan selvästi, että tämä on kuvattu jossain hylätyllä huvipuistolla tyyliin tai semmoisella tosi pienellä huvipuistolla, missä sitä jengiä ei käy. Ja valtaosa ajasta ollaan myöskin kuvattu yöllä, eli onko tämä huvipuisto sitten ollut niin sanotusti käytössä, että sitä pitää yöllä kuvata. Ja siellä sitten niiden teinien kuolemia. Päitä lähtee sun muuta, mutta itse varsinaisesti mitään suurta korea ei voi niin kuin varsinaisesti mainita. Omasta mielestäni se, missä mennään tuolla vuoriston rataa, kun mennään, niin se yksi pään irtoaminen, se oli aika hyvä. Mutta muuten tämä leffa on oikeasti aika epälooginen. Se pitää sisällään tosi paljon sellaisia what the fuck -hetkiä. Esimerkiksi, että miten vitussa niin kuin kytät ei ole aikaisemmin niin kuin tajunnut mennä tuonne huvipuistoon, kun sieltä sitä porukkaa on kaatunut menemään. Ja alkaakin vähän semmoinen, että okei, nyt kun on rahat loppu, niin pitää jotenkin tämä elokuva jotenkin lopettaa silleen. Ja omasta mielestäni tämä on tosi juosten kustu tehty toi loppu. Ja muutenkin, kuten sanoin, tämmöinen genre, sirkus- ja huvipuistogenre, niin se vaatii tosi paljon budjettia. Nykyäänhän sitä on yritetty herättää sitä genreä aika vahvasti esimerkiksi Rob Zombien ohella. Hän on tuonut paljon näitä sirkus- ja huvipuistoelementtejä omiin kauhuelokuviin. Muun muassa semmoisia pelottavia pellejä joutui tuomaan. Esimerkiksi It-elokuvasarja, se ei herättänyt mussa aikanaan yhtään mitään. Ja ainoastaan huvitusta. Toi genre on mulle oikeasti tosi etäinen siinä mielessä, että se ei koskaan herättänyt mussa minkäännäköisiä tunteita. Joka on vähän harmi homma, koska kuitenkin, kuten sanoin, vanhan ajan noissa meiningeissä on ollut budjetit hienot. Ja jos on budjetit kohdilla, lavastukset kohdilla, niin olen tykännyt kyllä siihen maailmaan sijoittuvista elokuvista, mutta kauhuelokuvia mulle ei saada millään muotoa, koska ne on aina ollut mulle vähän semmoinen, että what the fuck herämys, että niin kuin miten niin kuin sirkus ja huvipuisto, millä tavalla siitä saadaan kauhua, ja mä en ole koskaan niin kuin niistä sitten liiemmin innostunut, joten se genre ei ole mun juttu. Mun mielestä se on enemmän semmoista niinku
liikaa kauhua tosissaan ottavalle niin kuin sen genren niin kuin ystäville tarkoitettu, ja ei ole kyllä mun juttu alkuunkaan, joten annetaan nyt tähdet sille. Olihan tämä nyt aika köppäinen elokuva, ja tähtiä mä en valitettavasti löydä tälle muita kuin 1,5 kappaletta, joten 1,5 tähteä saa mun puolesta riittää, ja arvostelu oli mun osalta tässä. Vuonna 1976 valmistui sitten semmoinen elokuva kuin The Witch Who Came From The Sea. Kyseisessä leffassahan noin juoni niin kuin olevinaan, niin semmoinen mimmi alkaa pikkuhiljaa sekoamaan päästäänsä. Hän alkaa niin sanotusti aletaan vähän niin kuin leikkiin todellisuuden ja mielikuvituksen rajalla, että hän alkaa kuvittelemaan, että hän tappaa tai päästää päiviltään sellaisia niin sanotusti vähän julkkisihmisiä. Ja alkaakin sitten selviää, että ne ihmiset onkin sitten todellisuudessa kuolleita, ja mimmi sitten alkaa huomaa, että hänessä sattuu olemaan jonkinnäköisiä noituusvoimia, ja mitkä sitten vähän niin kuin ohjaa häntä. No, aletaan sitten käymään vähän niin kuin leffaa läpi. Ensinnäkin tämän leffan suurin ongelma on taas kerran budjetti. Tartutaan kuitenkin aika klassiseen kauhuelementtiin, eli noituuteen, niin se ei valitettavasti ilman rahaa ei sitä hommaa taas saada millään tavalla niin kuin uskottavasti valkokankaalle, ja tässä elokuvassa se suurin ongelma oli just nimenomaan siinä. Toinen ongelma oli se, että tässä oli ihan helvetin huonot korekohtaukset. Esimerkiksi jos partaveitsillä ja partaterillä aletaan leikkimään, niin kyllä se tekee oikeasti pahaa jälkeä. Tässä se näytti vaan lähinnä siltä, että mustikkamehua tai musta herukkamehua vaan hierottaisi vähän iholle. Ja se oli mun mielestä vähän tökeröä ja ei oikein toiminut tässä elokuvassa alkuunkaan. Elokuvassa kyllä hyviä puolteita oli se, että tätä oli tosi helppo seurata ja näyttely oli mun mielestä ihan ok-tasoa. Ja kuvauspaikkoja oli se 3-4 kappaletta ja omasta mielestäni niin se oli sen verran hienosti tai hyvin kirjoitettu, että ne oli kuitenkin saatu niin 3-4 kuvauspaikkaan aika hienosti maattumaan. Elokuvan ongelmat, kuten sanoin, oli edelleen se budjetti ja olisi voinut kyllä tähän korepuoleen voinut panostaa. Tämä elokuva olisi ehdottomasti niitä kaivannut. Muita hyviä puolia tässä elokuvassa sitten on myöskin se, että tämä on oikeasti tosi mukavan pituinen. Tämä kesti vain 76 minuuttia ja huomasin, että aika meni tosi siivillä. Ja elokuva oli omasta mielestäni näistä bokseista, tai tämän boksin elokuvista ehkä se paras nyt kuitenkin. Ja mä nyt voisin antaa ne tähdet sitten ja klassisesta aiheesta ja ihan ok toteutuksesta, mutta silti liian vähän panostettu rahallisesti ja koreellisesti tähän elokuvaan, niin tähtiä mä annan ruhtinaalliset 2 kappaletta. Se saa mun puolesta riittää. Olis sitten nyt vittu laittanut sen korepuolen kuntoon, niin mä olisin voinut oikeasti antaa 3 ja vähän ylikin tähtiä. Vuonna 1976 valmistui elokuva nimeltä Premonition. Ja kyseisen elokuvan hän ohjasi mies nimeltä Robert Allen Snitcher. Hän ohjasi muutamaa vuotta aikaisemmin Sylvester Stallonein niin sanotusti tämän ensimmäisen ihka oikean elokuvan, eli Rebel Kapinallinen. Muutenkin jatka on sitten vähän tehnyt näitä pienempiä niin sanotusti draamayrityksiä ja vähän niin kuin notkunut siinä A-luokan ja B-luokan välissä elokuvien saralla laatujen kannalta. No, varmaan jossain kohtaa olisi miehelle toivonut ehkä sitä vähän isompaakin menestystä, mutta ei puhuta siitä sen kummemmin mitään. Tässä oli silleen näin, että eräs poika on ilmeisesti huostaan otettu aikanaan ja joutunut sijoitusperheeseen. Ja sitten sen pojan oikea äiti ja oikea isä astuu sitten kuvioihin. Äiti on oikeasti tosi pahasti päästänsä vialla, näkee näkyjä ja sun muuta. Ja alkaa vähän ahdistelemaan sitä poikansa perhettä. Pojan isä on taas sitten sirkuksessa työskentelevä pelle. Niin sanotusti hän työskentelee sirkuksessa pellenä ja hänellä on kanssa aikamoisia lepakoita tapullissa. Ja siinä sitten aletaan vähän niin kuin sitä perhettä niin kuin ahdistelee ja jossain kohtaa se poikakin sitten kidnapataan. Tämä leffa oli sinänsä, tämä alkoi tosi hyvin. Mä pidin tästä tosi paljon tästä alusta ja mä huomasin, että
Että tässä on oikeasti tämmöisiä aika hyviä psykologisiin kauhuihin niin kuin alettiin viittaamaan, ja olin sitä mieltä, että jes, että tässä aletaan vähän mindfuckkaamaan, eli aletaan pistää tätä mielen kanssa aletaan leikkimään, kunnes sitten jossain kohtaa sitten selvisikin, että aika perus thrilleristä sitten kuitenkin oli kysymys, ja alkoi menee semmoista aika peruskaavamaista juttua, ja alkoikin sitten lähinnä ihmetys, että millä tavalla tämä edes on kauhuelokuva. Kore tässä leffassa ei ollut käytännössä ollenkaan, ja sitten toi... Mutta näyttelytyöskentely oli oikeasti aika sujuvaa ja mä tykkäsin tästä tosi paljon. Ja olihan sen näistä elokuvista ehkä kuitenkin sitten parhaiten käsikirjoitettu. Mutta kauhun kanssa tämän elokuvalla ei ollut kyllä mitään tekemistä. Tämä oli thrilleri kautta jännäri, joka olisi voinut aika helpostikin siihen kategoriaan voinut laittaa, eikä väkisin tunkea näihin kauhuelementtiin, kauhukategoriaan. Mutta olihan tässä nyt tiettyjä kauhuelementtejä ja tämmöisiä, etenkin alun nämä mindfuck-kohtaukset oli oikeasti tosi hienoja ja omasta mielestäni tämä lähti tosi hienosti liikkeelle, mutta tämä kyllä laski sitten sen mukaan, mitä pitemmälle elokuva meni ja mitä pitemmälle tämä elokuva meni, sen ennalta arvattavammaksi tämä leffa meni. Oli kaiken maailman kyttää, joka sitten alkoi pääsen tämän jutun perään ja sun muuta. Että tämä oli todella todella ennalta arvattava, etenkin tänä päivänä ton tyylisiä leffoja tehdään todella todella paljon. Mutta mä haluan nyt tähdetkin tästä nyt antaa, ja joten no, tähtiä tälle tulee ruhtinaalliset 1,5 kappaletta. Omasta mielestäni tämän boksin paras leffa oli Witch Who Came From The Sea. Se oli oikeasti silleen hyvä, että jos tässä olisi se korepuoli saatu kuntoon, niin olisin ehdottomasti antanut paljonkin tähtiä kyseiselle elokuvalle. Ja oli ehkä kuitenkin niin kuin näistä vanhoista kauhugenreistä mulle kuitenkin kaikista läheisin, niin kuin, että olisin voinut, jos tässä olisi budjetti- ja korekohtaukset ollut kohdillaan, niin olisin voinut tykätä tästä elokuvasta paljonkin. Tässä oli vähän semmoista Mimmi Vigilante-meininkiä. Tykkäsin tosi paljon, joten jos noista nyt joku pitäisi valita, että mitä mä teille eniten suosittelisi, niin ehdottomasti Witch Who Came From The Sea. Joten mun osalta tää oli vähän niinku tässä, ja mä luulen, että Ville nyt tulee sieltä sen uuden haasteen kanssa, joten Ville, meillä olisi vähän niinku valmiina. Joo, tässä. Mä vähän kuuntelin tossa, että sä tykkäsit tosi paljon tästä American Horror Projectista. Mulla olisi tossa American Horror Project 2. Yes! Mutta ei se mitään. Kyllähän noissa oli se oma puolensa, että kyllä nämä katsoi ihan helposti läpi, ei ollut siinä mitään, mutta kun sä aloit katsoa kriittisellä silmällä, niin se alkoi vähän sitten. No toisaalta Halloween on kyllä varmaan tässä mennessä kohta ohi. Mulla on tässä toinenkin kyllä. Mä en tiedä, onko sä nähnyt Alejandro Vorodovskin filmejä? Olen nähnyt ja tykkään niistä, ja kyllä mä katson nyt tänne eka. Kato se eka. Koska mä saan sen tällä viikolla kuitenkin. Katsottua on vielä Halloween, niin mä panostan pelkästään kauhuleffoihin. Kyllä. Ja mä otan sen Jodorowskin projektin sitten hyvä. Sen jälkeen. Tehdään näin. Joten seuraava on sitten American Horror Project numero Vol 2. Mä hoidan nää. Ja sitten hei, ottakaa YouTubessa ja Facebookissa kanava haltuun ja muistakaa käydä kommentoimassa. Muistetaan kyllä vastata teille. Näin on. Kiitos teille ja nähdään hyvin pian. Kyllä. Morjes. Moro. Yes.